Morjesta! Tänään me asennetaan Crealityn Sonic Pad tähän mun Crealityn CR10 3D-tulostimeen. Tämä tässä on jo täysin toimintakunnossa, mutta seuraavaksi me katsotaan, miten me päästiin tähän pisteeseen. Viime videossa me asennettiin tähän mun Crealityn CR10 Maxiin tää Sprite Pro Extruder. Oli kyllä ihan älyttömän hyvä päivitys tuo. Voin kyllä suositella ehdottomasti, että tuolla sai jotenkin niin paljon parempaa jälkeä aikaiseksi. Mutta kai se vaikutti, kun tässä oli ennen niin pitkä se Bowdenin letku, niin se jotenkin huonti sitä tulostusjälkeä ihan älyttömästi. Tuolla, kun sen sai hyvin säätöihin, niin on kyllä huomattava parannus niin kuin kaikkeen tulostukseen. Mutta niin, tällä kertaa me asetetaan tämä Crealityn Sonic Pad. Tämmönen laitos. Ja tässä se näkyykin nyt jo meillä. Tää tuli manuaalia ja kaiken maailman johtoa mukana. Täällä manuaalissa oikeastaan on kaikki tarpeellinen mitä tarvitsee. Mutta kun tää Maxi, tää ei ole yhteensopiva vielä tämän Sonic Padin kanssa ainakaan niin kuin tällä hetkellä. Niin mä joudun tehdä aika paljon muutoksia printer.cfg tiedostoon sun muualle, että tämä nyt sai niinku toimimaan ylipäätään. Että siinä oli aika monen tunnin urakka, että sai kaikki kohilleen, mutta mä kerron niistä sitten myöhemmin. Mutta lähdetään liikkeelle tästä Sonic Padista. Eli täällä on virtanappula. Tuolla noin. Ja tässä on ihan tämmönen virtajohto. Tänne tuli adaptereita mukana, että saa eri maissa laitettua. Mä tän tosiaan päivitin jo. Elikkä nyt, jos mä teen tämän näiden ohjeiden mukaan, mitä täällä on, niin näin pidä enää paikkaansa nämä ohjeet täällä kaikki. Elikkä kannattaa se ottaa huomioon. Että jos tämän päivittää, niin tuosta ohjekirjasta ei ole niin hyötyä enää. No niin, eli sitten vaihdetaan tänne laitetaan. Tässä varmaan vaihtoehtoja olekaan, niin laitetaan englantikieleksi. Kyllä. Ja pitää odottaa. Nextiä vaan. Ei olla Amerikassa kumminkaan. Mitä on Amerikka ekana? Eurooppa. No Euroopassa me varmaan ollaan. Olisiko se tuo Helsinki vaikka? Noin. Ja mulla on nettinä on tuo TP-linkki. Veani. No niin, jatketaanpas. Ja toimi näköjään hienostikin. Sitten vaan Nextiä. Tuo on hyvä nimi. Crealityn Sonic Pad. No niin, nyt päästiin tähän. Eli nyt meidän pitää valita tulostin. Eli tässä nyt on sitten vähän niinku meillä ongelmia, koska täältä me laitetaan CR ja tämä meidän on 10 series. No, täällä on tää pienempi versio tästä kyllä. CR10 S Pro V2 löytyy kyllä, mutta ei löydy sitä Maxia, mikä meillä on. Elikkä me tosta saadaan kumminkin, että tää on tuo Atmega 2560. Ton pitää tosta vaan muistaa seuraavassa vaiheessa.
Eli me laitetaan täältä tää muu malli. Sitten vaan nextiä. Eli nyt päästiin tämmöiseen vaiheeseen. Eli me tarvitaan tuo serial portti. Täältä näin. Eli meidän pitää liittää tämä kaapeli. Tän mukana tuli musta kaapeli, mutta mä en sitä käytä. Mä käytän mieluummin tämmöstä sinistä, mikä tuli tän tulostimen mukana. Koska monilla on ollut ongelmia justiin tän mukaan tulee johon kanssa. Laitan täältä nyt tulostin päälle. Ja sitten tämä johto vaan tänne paikalleen. Se on tässä eessä tuo. Näin vaan. Ja nyt meidän pitäisi saada täältä tuo ID. No niin. Ja tämän meidän pitää nyt muistaa sitten. Eli ton pitää laittaa sinne printer CFG-tiedostoon. Tuon noin. Eli tuon pitää tosta ottaa ylös nyt tässä vaiheessa. Sitten vaan OK. Sitten me tarvitaan se firmis, että me saadaan tuo SonicPad toimimaan tämän meidän tulostimen kanssa. Eli ilman tätä tämä tulosti ei tule toimimaan ollenkaan. Okei, me pitää täältä painaa tuo. Sitten laitetaan täältä oikeat asetukset. Eli me tuossa aikaisemmin nähtiin jo, että tämän CR10 pienemmälle mallille oikea asetus oli se Atmega AVR, eli tämä. Mitään muita muutoksia ei tarvitse tehdä, se on tässä ihan vaan näin. Eli ton piti vaan tonne laittaa. Sitten genereittiä. Niin joo, eli me tarvitaan nyt USB-tikku. Eli tämä alkuperäinen. Eli tämä USB-johto tuli tuohon ykköspaikkaan. Ja tämä tikku tulee tähän kakkospaikkaan. Tämä siis tuli tämän laitteen mukana tuo USB-tikku. Joo, eli sitten vaan tuolta genereittiä. No niin, ja sitten vaan laitetaan exporttia. Sitten valitaan täältä. Eli nyt meillä on vaihtoehtoina pistää se tänne USB-tikulle tai pistää se suoraan tänne tulostimeen. No, tämä on kaikista helpoin voisi pistää tämä vaan tästä. Noin. Sitten vaan, täällä on kaikki toiminnassa ja kunnossa. Sitten vaan laitetaan brush in. Eli me päästetään nyt tämä. Firmis. No niin. Eli nyt tämä on kunnossa. Done. Sitten no niin, nyt seuraavaksi me tarvitaan se printer CFG. Palataan nextia. The printer CFG is not detected. No niin, nyt me tarvitaan tuo printer CFG-tiedosto. No, mennään tekemään se seuraavaksi. Ja meidän pitää laittaa tänne tikulle se. Ja mennään katsomaan tänne seuraavaksi tuolta koneelta. No niin, nyt päästiin tähän printer.cfg-tiedostoon, mikä on elintärkeä. Elikkäs mä nyt kasasin tämän parista eri tiedostosta, tai no periaatteessa 3, mutta mä nyt näytän tästä nämä 2,
mitä mä nyt pääasiassa käytin. Elikkä tässä meillä on vasemmalla Crealityn CR10S Pro V2 tämä printer CFG-tiedosto. Sitten tämä toisena tässä oli, mikä tuli tuon SonicPadin mukana, niin tämä on Ender 3 S1 malli. Eli se on, ja se Pro-malli, siinä on se parempi extruder. Eli mä käytin sen sitten lämpötiloja sitten vaan, että muutenhan se oli sama. Eli tästä ekasta me saadaan kaikki nuo pinnit ja sun muuta tietoa, mitä me tarvitaan tähän tämän meidän printer CFG-tiedoston kasaamiseen. Eli tämä nyt oli kohtuu hankala, voin sanoa tämä homma, että ei ollut läheskään niin yksinkertainen, mitä mä ajattelin, mutta sen sai kyllä tehtyä. Jokunen tunti siinä meni aikaa, mutta sen sai loppujen lopuksi kyllä sitten toimimaan. No joo, tänne tuli alkuun nämä G-koodit, eli ihan tämmönen rimpsu vaan, eli mä tästä kopioin tästä mallista. Tää on tää Fluid Set, tosta vaan kaikki tänne asti. Tässä lukeekin Do not modify this configuration. Eli se laitetaan tähän suoraan vaan, että siihen ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Eli se on nyt siinä tuohon asti nyt tavallaan valmis tää meidän tiedosto. Sitten päästään näihin steppereihin. Eli nämä pinnit on tässä mallissa täällä väärät. Eli mun piti nämä pinnit täältä ottaa tästä CR10S Pro V2 tästä tiedostosta. Niin kuin tää näkyykin, mä oon täältä kopsannut kaikki nämä tänne. Ja näitä toimi sitten hyvin. Toki mun piti tänne muokata nuo maksimit, position max piti laittaa ton tietenkin tämän mun oman tulostimen mukaan ja sun muuta tietoa tänne piti sitten laittaa. No mutta ei nyt mitään hirveä ihmeellistä kumminkaan. Ja sitten näille steppereille muille samat hommat. Sitten päästään tonne Zetaan, mennään katsoa Zetaa, niin tässä nyt oli jonkun verran enemmän tekemistä. Eli tänne piti laittaa tuo position min. Mun piti se säätää tonne. Täällähän oli se vaan position min oli -1, mutta mun piti säätää se -10 tänne, että mä sain tehtyä sitten ne kalibroinnin tuolle PL-tatsille. Eli tämäkin on tästä käytännössä kopioitu vaan tänne ja sitten mä tästä otin jotakin tietoja sitten mitä tarvittiin niin tänne myöskin. Eli tuo nyt oli kans kohtuu simppeli homma. Ja täällä on tuo extruderi seuraavaksi. Laittaa vähän tuohon rinnakkain, niin ei mennä ihan sekaisin tässä hommassa. Eli tää nyt nähdään näitä. Eli tänne piti laittaa ja täältä mä kopsasin nämä pinnit ja sun muuta, mutta mulla on tää extruder, mulla on eri kuin vakiona, eli näissä on nämä on eri extruderit näissä kahdessa. Eli mulla on näissä periaatteessa samat extruderit, eli mikä tässä mallissa on ja sitten mikä mulla nykyään on, kun mä päivitin siihen Spriteen. Niin tässä mulla oli vähän enemmän hommaa. Ja kun tää nyt nähdään, niin täällä on esimerkiksi tuo rotation distance, se on eri. No, se on eri näillä kaikilla nyt. Eli täällä on 7.6, täällä on 2.2, ei 22.9, ja täällä meillä on 7.5. Näiden kahden ero tulee nyt sen takia, koska tuonne SonicPadille on tullut muutoksia, eli mä pystyn valittamaan sitä suoraan nykyään sen, että täällä on se sprite asennettuna jo
Ja se muuttaa tämän rotation distancein 7.5, vaikka se täällä on 7.619 tässä mallissa. Eli tää on niinku, ei ole päivitetty tätä mallia kumminkaan näköjään tänne. Minkä netistäkin saa, mutta kumminkin, niin näin se nyt tässä kumminkin on, ja tästä päästään jatkaa. Nämä bidit, nämä pitää tehdä sitten myöhemmin itse, mutta siinä nyt ei ole hirveän kova työmaa, mutta se on tosi helppo tehdä Sonic Padilla. Sitten nämä lämpötilat tänne piti laittaa, eikä nyt täällä on kaikki nämä lämpötilat eri. Eli täällä on min temp ja max temp. Eli mä laitoin tänne min tempin 0 vaan, sitten max temp mä laitoin tänne 300, koska tässä on Sprite Pro Extruder ja se menee sinne 300 asti. Sitten tuo Pressure Advance, tämä joutuu sitten itse sitten myöhemmässä vaiheessa kalibroimaan. Sen takia näistä se puuttuu näistä malleista. Mä kerron tosta sitten myöhemmin. Ja tää Idle Timeout, tää tuli sieltä varmaan myöhemmin sitten, kun vaihtoin niitä asetuksia siellä Sonic Padissa. Se, että täällä on tää Heated Bed. Elikkä meillä on sama periaatteessa, mikä on tuossa CR10S Pro V2. Eli mä tosta vaan kopsasin nuo tänne näin, että on nuo pinnit sun muuta oikein. Ja sitten mun piti tehdä se bit calibrationi. Mä tein tonne ja nämä lämpötilat mä laitoin nollaan ja tämä on sitten, mä laitoin 120. Muistaakseni siinä oli 100 vai 80 oli sinne maksis alun perin, mutta mä aloin vähän se ylemmäs, jos joskus tarvitsee. Jos se vaikka laittaa koteloon siihen, tai koteloisen tulostimen, niin saa nostua lämpötilaa sitten korkeammaksi. Sitten täällä on tämmöinen kuin MCU. Eli tämä MCU, niin tähän piti vaihtaa tämä seriaali, mistä mä tuossa aikaisemmin näytinkin jo, mitä se löyti sieltä Sonic Padista. Sen pitää laittaa tähän näin. Eli se näkyy tässä, minkä tähän kuuluu laittaa tuo. Se tuossa on valmiina. Mutta jos sulla on eri USB-portissa, jos sulla on vaikka useampi 3D-tulostin, niin tää tulee sitten eri tämä arvo tuohon. Eikö se voi olla vaikka 4 tai mikä sitten nyt onkaan. Mutta se oli kumminkin sillä selvä tuo. Sitten printeri. No mä kopioin tästä näin suoraan tästä mallista vaan. Täällä on pikkasen eri tässä CR10, mutta mä otoin tosta ne nyt tonne ja sitten tää filament switch sensor tänne tuli. Eli sen mä kopioin täältä vaan. Eikä ton pinnin mä tohon tarttin. Sen saa ihan täältä vaan. Ja sitten mä laitoin tästä loput tästä mallista siihen niin ja se oli sillä selvä. Sitten fan, no sen mä otin täältä vaan ja piti laittaa tuo oikea pinni tuonne vaan. Täältä löytyi se fan tuolta. Se löytyi sinne ja tää PL Touch tässä, mä voin sanoa, että tossa oli melkoinen työmaa, että sen sai niinku kohilleen. Mistäs mä täältä sen löydän? Tuolla on PL Touch. Joo, elikkä mä täältä, täällä on tää PL Touch, niin mä täältä kopsasin nämä tänne. Ja sitten mun piti vaihtaa nuo pinnit tietenkin, mikä täällä on nuo pinnit, niin piti vaihtaa tänne, koska ne oli väärät tässä mallissa. Sitten nämä offsetit. No tässä on tämmöiset, että -30 ja -40 X ja Y, mutta mä itse mittasin, niin se oli -31.8 X ja Y oli -40.5. Eikä tämä mun mittaus on vähän tarkempi. Sitten tämä Z-offsetti, tämä on mennyt automaattisesti näköjään tullut tämä risuaita tähän näin, hashtagi tuohon eteen. Varmaan kun se on tehnyt sen kalibroinnin sillä Sonic Padilla, niin se tekee tuo, mutta se on kuitenkin 3.6 nähtävästi. Ja näistä oli niin kuin nollassa näköjään on valmiina. Mä käytän sen nollaan valmiiksi, mutta se on itse päivittynyt tuonne näköjään sitten. Joo, tuollakin on nollas, joo. Eikö se oli vaan päivittynyt tonne sitten Sonic Padilla tekin.
hommia eteenpäin, mutta tehdään ette vielä niistä tiedäkään, mutta mennään siihen sitten vähän myöhemmin, kun saadaan nämä katsottua. Eli sinne tosiaan piti laittaa nuo vaan ja sitten tää muuten nämä on kopsettu tästä näin ihan vaihtuu on tarvittavat tiedot tonne. Sitten on tämä Save Zeta Home. Eli tää nyt halusi vaan tonne suurin piirtein keskelle petiä. Et siinä ei ole väliä oikeastaan, että mistä mä oon sillä bedillä, kunhan se jossain on. Ja mä tämän kopioin vaan täältä ja laitoin vähän järkevämmät arvot, että en mä ihan 200 halunnut tuohon nopeudeksi kumminkaan, laitoin vähän vähemmän. Sitten päästään tähän bedmessiin, eli tämä on sen bedin kalibrointi. Eli se bedihän on aina vähän jotenkin kierros, että se ei ikinä ole ihan täysin suora. Vaikka siinä olisi lasipeti, niin sekin on vähän niin kuin, siinäkin on vähän heittoa kumminkin. Eli tässä me halutaan saada mahdollisimman paljon näitä mittapisteitä. Mä laitoin tähän 7 kertaa 7, eli 49. Ja näistä, mitä täällä nyt on, niin täällä on 5 kertaa 5. Ja mikäs täällä on? Täällä on 5 kertaa 5 kans, mutta kun tässä mulla on niin iso tuo peti, se on 450 kertaa 450 milliä. Tai se on oikeasti isompikin, mutta mä laitoin tähän sitten tuon 7 kertaa 7, niin saa tarpeeksi monta mittapistettä sieltä sitten. Ja tämäkin on vaan kopsattu tuolta täältä vaan näin, niin mä vaihon tänne vähän parempia näitä arvoja vaan järkevämmiksi. Nämä tähän piti olla MES Min ja MES Max. Nämä joutuu itse mitottamaan sieltä. Nämä on mulle niinku maksimit, mihinkä mä pystyn laittaa. Ja nämä siis on siitä PL Touchilta eikä suuttimelta. Se kannattaa ottaa huomioon. Eli jos tähän laittaisi tähän sen pedin arvot, eli 450, 450, niin se ei onnistu tämä mittaustoimenpide ollenkaan, koska se menee tavallaan yli sitten sen pedin jo se mittaus, että se ei osu koko pedi ylipäätään. Että se vetää sitten errorin sieltä vaan sitten. Sitten tää on tää heateri. Mä en tiedä mitä varten tämä on, mutta tää on kumminkin laittu hashtagit tuohon, että se on käytössä. Sitten on bed screws, eli nämä ruuvit, bedin korkeustaso ruuvit, niin tässä mulla on niiden paikat vaan tuohon laitettu. Ja tämä sitten auttaa siinä bedin säädössä, että sen saa suoraan, niin nämä auttaa siinä sitten. Sitten tänne tuli tämmösiä, mitä automaattisesti tuo on tehnyt tuo Sonic Pad tai Clipperi tänne näin, niin näistä ei ole välittää mitään, mitä täällä on. Näitä voi tarvita jossain vaiheessa johonkin, näitä arvoja, mitä täällä näkyy, mutta näistä ei tässä vaiheessa tarvitse välittää niin kuin mitään, mitä siellä on. Ja tässä lukee, ketä täällä editoi. Mutta juu, tämmönen tämä oli. Siinä oli jonkinmoinen työ. Piti saada kaikki ne pinnit sinne oikeiksi, koska ne oli kaikki väärin tässä mallissa. Sitten piti joitakin arvoja muokata ja sitten piti vähän mittailla ja testailla ja sun muuta, mutta siinä saa ihan hyväksi. No joo, tässä nyt on tämä valmis printer CFG, minkä mä kasasin. Mä pistän tämän vaikka videon descriptioniin, jos joku tämän haluaa kopioida, ja mä voin pistää vielä sen oman version tästä sille ihan perusmaksin tulostimelle, missä ei ole Spritein Pro Extruderia. Otan tämän tästä vielä äkkiä läpi. Sitten me voidaankin siirtää tuo meidän printer CFG
mikä me nyt saatiin valmiiksi tälle Maxille, niin siirretään se tänne tikulle vaan näin. Ja nyt me päästäänkin jatkaa sen Sonic Padin parissa. No niin, sitten vaan tikku paikalleen. Noin. Me päästään jatkaa tätä asennusta. Sitten vaan nextiä. Loaded. OK. Ja se oli siinä. OK. Next. Sitten laitan täältä vaan Start. Self-test. No niin, nyt olisi peti suhteellisen puhdas. Eli täällä pitäisi tuotin pyöriä. Kyllähän se pyörii. Elikkä nextiä vaan. Next step. Print cooling fan. Elikkä tämä. Kyllähän se siellä pyörii. Joo, pyörii. Hienostikin. Next. Sitten pitää kiristää nämä ruuvit täältä. Nuo noin. Mä nyt oon tehnyt tän jo. Elikkä mulla on täällä yksi vaan. Elikkä tämä on vaan kiristy tappi ja no muut ei. Koska mulle tää peti menee aivan vinoon. Nyt laitetaan vaan nextiä. No niin. Ekana olisi tämä Probe Calibration. Elikkä meidän saada nyt tuo suutin tuolta kiinni tähän petiin. Tai sitten mahdollisimman lähelle. Eli siirretään täältä vaan vaikka 5 milliä eka alaspäin. Noin. Sitten mä vaihan täältä tuon milliasetuksen ja lähden siirtää täältä alaspäin. Tää on myös suhteellisen hankala näyttöä, mutta laitan nyt milliä alaspäin. Vielä lisää. Sitten nyt siellä on kyllä niin vähän jo, että ei milliä enää pystyä laittaa. Laitan täältä 0,1 milliä. No niin, nyt se alkaa olla aika lähellä. Mä oon täältä vieton 0,05 milliä. Kokeillaan sillä vielä säätää. No niin, nyt me ollaan siinä tilanteessa, että tämä just mahtuu liikkumaan. Tämä meidän 0,2 millin liuska. Tämä mahtuu just ja just nyt liikkumaan tuolla
ton suuttimen alla. Elikkä me halutaan saada tätä nyt sen verran alaspäin. Elikkä säädetään tosta otetaan tuo 0,1 tuolla ja 2 kertaa alaspäin. Noin. Ja nyt meidän pitäisi olla ihan tuolla pedissä nyt kiinni. Tai ainakin lähestulkoon. Kyllä. Ihan kiinni ollaan siellä nyt. Elikkä nyt meillä on tämä säädetty kohilleen. Ja nyt kun täältä katsotaan, niin meidän piti laittaa tuo Z-offsetti miinukselle. Elikkä siinä oli alun perin maksimi 0. Ja mähän olin vaihtanut sen -10 milliä. Se maksimiasetuksen. Niin sen takia se piti ottaa miinukselle, että mä sain tämän säädettyä. Muutenhan tämä menee vikatilaan. Tai tulee vikakoodia tällä Sonic-perillä sitten. Just ton miinuksen takia. Sitten voidaan mennä nextia vaan laittaa seuraavaksi tästä. Sitten on näiden ruuvien vuoro. Elikkä täällä on nuo säätöruuvit tuolla pedillä. Meidän pitää noita tosta lähteä nyt ruuvailemaan sitten seuraavaksi. Elikkä tää on niinku manual level nimellä. Elikkä mulla on täällä tää yksi ruuvi, mulla on täysin pohjaa ruuvattuna tuolla. Muut on löysällä näistä. Koska se yhden paikka tavallaan on, vaikka se ruuvaa täysin pohjaa, niin se on kumminkin korkeammalla kuin nämä täällä. Koska siellä oli se joku johdonpidike tai joku semmonen niin, mikä rajoittaa. Tai tuottaa tuo jousi tuolla vastaan vaan, mikä tuolla se jousi menee kasaan, niin sitä ei saa sen alemmaksi säättyä mitenkään. Ellei sitten vaihe jousta sinne erilaista. Mä tein nyt sillä lailla, että mä skippaan tämän vaiheen. Laitan tästä vaan nextiä. Sitten laitaan täältä, tuossa näkyy mun vanha, tai minkä mä tein tommosen yhden testin tähän aikaisemmin joskus jo. Niin, ja otan täältä tuo temperature setup. Laitan tänne normi lämpötila mitä käyttää ja painetaan OK. Sitten mennään tänne edelliseen vaiheeseen. Ja nyt säädetään nämä vasta. Elikkä tässä ei olisi ollenkaan tuon pedin lämmitys ollut päällä. Jos tää olisi tässä vaiheessa säätänyt nämä näin. Ja mun mielestä siinä ei olisi ollut mitään järkeä. Ehdottomasti kannattaa peti olla lämpöinen täällä. Mä laitoin sen 60 asteeseen, se on ihan hyvä. No niin, sitten vaan laitetaan täältä. Laitetaan toista joku kohta. Ja laitetaan vaikka tuohon ykköseen. Noin, se siirtyy tuonne ykköseen. Niin, me halutaan täältä säätää tuo. Mä käyn tätä 0,2 milli liuskaa tässä apuna. Eli mä tän vaan laitan tänne. Ja mä säädän sitä siihen asti, että tää justiin pystyy liikkumaan. Eli täältä vaan ruuvataan. Nyt se menee just täällä. Noin. Nyt se menee just tää liuska. Noin. Mä jätän sen tohon noin. Ja tehdään seuraava kulma täältä. Ja siirrän vaikka tonne kakkosen seuraavaksi. Tuonne. Ja tänne sama homma. Eli me halutaan saada kaikki nämä samalle korkeudelle. Tää on näköjään vähän liian kiinni täällä tämä joo. No niin, nyt se olisi sekin omasta mielestäni ihan hyvä. Elikkä sitten vaan nextia, kun sai nuo suurin piirtein kohilleen.
Tässähän me käytiin kerran jo. Tän näköinen tää nyt oli. Kokeillaan minkä näköinen nyt tulee tän säädön jälkeen. Elikkä Start Calibration. Ja tässä oli siis 49 pistettä. Elikkä mä itse valittin tonne 7x7. Sitten mä ne rajat itse tänne valittiin. Ja ne on ihan vakionopeudella nämä. On vähän nopea kyllä omasta mielestään enää. Ehkä vois vähän hitaammalle laittaa. Ja tämä homma on siis, vaikka mulla oli ennen, oliko se 4x4 vai mikä tässä oli ennen se tämän bedin tää kalibrointi, niin tää on nyt ihan älyttömästi nopeampi kyllä tällä. Vaikka onkin tuo 49 eri mittauspistettä. Noin. Ja täällä me nähdään sitten tulos. Hieman on heittoa tuolla. Eli periaatteessa meidän katas täältä vähän. Vähän pitäisi saada tuota löystettyä näköjään. Mä voisin kokeilla sitä vielä tehdä, että saadaanko me pikkasen paremmaksi tätä tehtyä vielä. No niin. Mä muutaman kerran nyt tän vein ja sain tästä nyt ihan hyvän näköisen. Se ei ole ihan järkyttävää heittoa tuolla kumminkaan. Ja mä sain ehkä puolet paremmaksi tän kuin mitä tuo eka kerta oli. Tää ihan hyvä nyt. No joo, sitten vaan next steppiä. Toki on tää mun vähän likainen on tää mun petikin tuolla sun muuta. No, pikkujuttuja. Nonni, ja se oli sitten siinä. Juu, kyllä. Siellä näkyy nyt lämpötilat ja kaiken näköistä. Sitten pitäisi tehdä vähän kaiken näköisiä säätöjä tälle seuraavaksi. Eikä meillä on täällä, eikä me ollaan tehty nyt manual level, auto level, probe calibration. Noit on niinku tehty. Mutta meillä on täällä lisäasetuksia, sitten on täällä. Täällä on tämmönen kuin Advanced Options. Ja täältä me saadaan laittaa näkymiin vähän lisää juttuja tänne. Juu, eli tuota. Täällä on suuttimen bit-kalibrointi. Sitten on tuon pedin. Sitten on se resonanssimittaus. Ja tämmöstä kaikkea. Eikä meidän pitäisi noita katsoa sitten nyt seuraavaksi. Tää on tää Extrusion Configuration, tämä näin. Niin tähän on tullut tämmönen uutuus nyt, että me voidaan ottaa täältä suoraan tuon spritein. Täällä on nuo vaihtoehdot tässä on. Ja voin tänne ottaa suoraan tuo sprite. Kun tähän mä päivitin tuon spritein justiin tonne. Niin tämä helpotti hommaa aika paljon, kun voi ottaa noin vaan. Ei tarvitse tehdä mitään ihmessäätöjä. Sitten vaan savea. Vaihdetaan jo nimikin tälle meidän tulostimelle, eli tuolta Big Printer. Tässä ei lue mitään. Niin me halutaan vaihtaa tuo täältä Edit
Laitetaan sinne mitä me halutaan laittaakaan. Noin, Creality CR10 Max. Noin, näyttää heti huomattavasti paremmalta. Ja tää on tosiaan siinä USB 1, eli tässä. Tietty me halutaan tähän heti päästä käsiksi tietokoneella tai puhelimella, millä ikinä tahtookaan sen VLANin kautta, niin me halutaan täältä etsiä Network Settings tuolta. Mulla on tää VLANilla. Eli me halutaan täältä etsiä tuo meidän IP, eikä mikä tossa näkyy. Ton avulla me päästään käsiksi tähän sitten. No joo, käydään tuossa tietokoneella nyt seuraavaksi katsomassa, että miltä tämä siellä näyttää. No niin, eli me halutaan päästä Fluidin web interfaceen, eli käyttöliittymäkö se nyt on suomeksi, niin laitaan tänne vaan tämä osoite. Tässä nyt se näkyykin. Eli se IP, mikä me nähtiin äsken, laitaan tähän vaan, ja tuo HTTP eteen vaan. Normaalisti sitten vaan Enteriä, ja tässä me ollaan. Eli tää on dashboard nimellä tää, mikä tää näkymä tästä nyt näkyykään, niin dashboard on tämä. Täällä me nähdään kaiken näköistä, tää nähdään lämpötilat ja sun muuta, mitä kaikkea tää voikaan nähdä, ja no käydään nyt vähän kattoo. Tää näkyy G-koodi, jos tänne ota sitä laitettu, ja täällä on näitä asetuksia, mihinkä mennään sitten vähän myöhemmin. Käydään nyt tutkis, mitä täällä on. Eli tämä konsoli, tämä on aika tarpeellinen, eli tänne voi laittaa kaiken maailman komentoja sitten, mitä halukaan tehdä. Ja tässä näkyy tää meidän AutoPad-leveli, mikä me tehtiin, ja näkyy tässä nyt. Ja täällä on kaiken näköistä, mitä me tuossa justiin tehtiinkään, nähdään kaikki täältä nämä, mitä on tapahtunut. Tuon G-koodia näkee, G-koodia tästä, ja täällä on tiedot, mitä täällä on käyttänyt. Printer stats, ei me olla mitään tulostettu vielä, ja sen takia tää on näin tyhjänä tämä. Timelapse, eli tätä voisi kuvata timelapse-videota. Tässä näkyy tää bedmess, mikä me just äsken tehtiin. Onko sillä mukaan noin paljon ei, se vaan näyttää täällä niin kuin liian paljon näköjään, ettei ei tässä näin paljon heittoa kumminkaan näköjään ole, että mitä tämä näyttää nuo maksimit ja minimit. Mä en ole säikähin, että eikä se noin kierros ole tuo meidän peti kummiskaan. Sitten täällä on jotain näitä tiedostoja, mitä tuolla on. Eli tämä printer CFG on just se, minkä me tehtiin tuossa aikaisemmin. Voidaan me käydä kattoo sitä tästä näin. Eli tämä on se just sama, mikä me tehtiin. Tässä näkyy nämä mun tekstit, mitä mä tuonne laitoin. Ja täällä näkyy nämä kaikki. Kaikki meidän tiedot. Tänne piti päivittyä nyt ne. Joo, tämäkin kaikki päivittyy tänne näin. Ja kaikki on aivan oikein, kyllä. Ja tänne voi tehdä täällä sitten muutoksia helposti. Ja täältä voi käynnistää Clipperin tai firmiksen uusiksi. Ja täällä on kaiken näköistä, mitä voi tehdä. Täällä on nimeä ja kaikkea, mitä tänne nyt voisi muuttaakaan, mutta ei nyt ole millekään tämmöiselle tarvetta nyt tällä hetkellä. Antaa olla kaikki näin, miten tämä nyt onkaan. No juu, eipä tästä tämän ihmeempiä täällä sitten ollut. Täältä mä itse tykkään käyttää tätä näin, että huomattavasti helpompi. Täältä voi laittaa helposti tulostumaan tuolta upload and print, ja täällä on notification ja trusted user, en tiedä mitä tuo tarkoittaa sitten. Ja täällä näkyy jotain tietoja.
No joo, mutta jatketaan seuraavaksi sen Sonic Padin parissa. Siihen piti tehdä kaiken maailman säätöjä vielä ennen kuin päästään sitä käyttämään. No niin, ja sitten päästään taas jatkamaan. Tehdään niitä tuuninkeja seuraavaksi. Elikkä se oli täältä Advanced. Sitten tehdään tuo suutin ja peti seuraavaksi. Sitten kolmantena vielä tuo resonanssimittaus. Lähdetään tästä nosle suuttimesta liikkeelle. Eikä vaan ok tosta. Sitten lämpötila. Mun mielestä se oli se 220 oli maksimi, mikä tähän voi laittaa. Mä itse käytän yleensä 200-240, niin tuo 220 se on ihan hyvä. Eli tää nyt tekee tässä testejä tässä ja sanoo, että kun se on valmis. No niin, se olisi tehty. Sitten seuraava homman kimppu, eikä se on tää hot bed sitten. Sieltä vaan OK ja laitetaan lämpötilaksi 60. Sitä mä yleensä käytän. No niin, ja sekin olisi suoritettu. Sitten oli seuraavana vuorossa tää resonanssitesti. Mennään siihen seuraavaksi. Elikkä tämän mukana, tämän Sonic Padin, tuli tommonen kiihtyvyysanturi, G-voima-anturi, mihinkä tuli tommonen STL-tiedosto mukana, että sai tuon tommosen teineen tuohon tulostettua. Se tuli tuohon kiinni vaan parilla pultilla ja parilla ruuvilla ruuvattiin tuo anturi tuonne kiinni. Sitten mä tuostin tähän tämmösen toisen vielä. Voisi nyt vähän tänne päin näköjään laittaa, jos tilaa on laittaa, mutta vähän turha reunaan tuo tuli, mutta no eikä se toskin toimi ihan. Eikä me mitataan tästä tämä X-akseli, sitten sen jälkeen Y-akseli. Tässä on jo 2 eri mittausta. Eli lähdetään täältä liikkeelle. Eli se löytyy täältä kun Configure. Sitten me laitetaan täältä muita asetuksia. Sitten Advanced. Ja täällä on tämmönen kuin resonanssimittaus. Ja tässä on nyt 2 vaihtoehtoa. Voi mennä sitä halutaan. Eli se on tämä, missä on Y-akseli liikkuva. Eli tämä ensimmäinen tosta. Sitten me laitetaan tuon sensori tonne kiinni. Täällä on valmiina jo ruuvattuna. Sitten vaan lähdetään testaamaan, eli nextiä. Sitten vaan aloitetaan testi. Ja tätähän ei tosiaan voinut tuohon keskelle nyt laittaa toista kappaletta, koska tässä on tää homing tän testi aluksi. Olisi saanut pikkasen tänne päin, jos voin laittaa sitä. No, pikku juttu. Mä teen kumminkin tän jossain vaiheessa varmaan uusiksi, niin eipä sillä nyt ole niin merkitystä. Tässä pikkusen yrittää heilua. Täytyy aloittaa matalasta taajuudesta ja sitten nousee koko ajan ylöspäin, ainakin siitä näyttäisi.
No niin, se näyttäisi olevan valmis se homma. Sitten vaan mennään Nextillä eteenpäin. Eli nyt me siirretään tuo sensori tähän pedille. Se nyt mua tossa on ja mä irrotin sen äsken tosta ja siirsin tuonne. Tämän STL-tiedosto löytyy Thingiversestä ainakin. Se vaan painetaan tuohon noin ja tää on siis tähän tuosettu vaan ja se on tosta pedistä vielä irrottamatta tuo. Sitten vaan jatketaan testiä. No niin, nyt tapahtuu ainakin jotakin. Kauheata heilumista oli. Mutta ihan selvästi tää testi alkaa niinku varmaan jostain 0 hertsistä sitten lähtee sitten vaan ylöspäin, kun on niin iso liike tossa niinku oli aluksi. Tai niinku liikkuu tämä ihan älyttömästi tämä filamenttikin tässä. No niin, testi olisi suoritettu. Jes, se oli siinä se homma. Käypäs kattoo vähän konsolista, että mitä tuo laite nyt tuolla teki. No niin, nyt otas täällä Crealityn Sonic Padissa taas ja katsotaan sitä konsolia. Tässähän se näkyykin jo valmiina, mutta katsotaan koko ruudulta, eli se on tämä täällä. Eli tässä nyt näkyy mitä se teki äsken tuo. Mennään tänne ylös asti. Eikö täällä näkyy nyt jotakin, mitä se täällä on tehnyt. Täällä on, mä en tiedä, olisikohan mun pitänyt vaihtaa nämä custom positionit sun muut, kun tuolta se oli aika väärässä kohtaa nyt mulle se testi, mutta tai mä ainakin ajattelin, että se olisi olla keskellä, mutta se ei lähekkään keskellä ollut siinä, että en tiedä sitten sitä petiä siis. Että en osaa nyt sanoa, että pitäisiköhän mun nuotosta korjata sinne keskelle ennen kuin tee uuden testin, mutta joka tapauksessa niin tää näkyy, että tuo testi alkoi näköjään 5 hertsistä. Tämä on siis se X-testiä. Ja tämä meni tuonne 133 hertsiä asti näköjään. Ja sitten on Y:lle tässä sama Y-akselille. Sama testi. No joo, eipä tästä enempää. Nämä pitäisi olla automaattisesti tallennettu sinne printer.cfg, eli ei tarvitse itse tehdä mitään muutoksia minnekään. No, jatketaan tästä. Seuraavana olisi vuorossa tuo Pressure Advance-testi. Eli meidän pitää tulostaa semmoinen palikka ja mittailla sitä ja sitten muokata tuo arvo sen mukaiseksi, mitä me saadaan lopputulokseksi. Katsotaan sitä seuraavaksi. No joo, me ollaan tässä Clipper 3D-sivuilla. Tässä on tää Pressure Advance, tämä testi. Eli tämmönen tulostetaan vaan. Tässä on latauslinkki. Ja tässä on ohjeita sun muuta tätä varten. No niin, nyt me ollaan tässä Orca-slicerissa. Eli meidän pitäisi tämmöinen palikka tulostaa, tämmöinen testipalikka seuraavaksi. Asetuksia tätä piti vähän muuttaa, eli layer height piti vaihtaa 75%, eli 0,4 suuttimella se on 0,3 tuo arvo. Sitten tähän ei tullut muuta. Sitten piti muokata top cell thickness, viata 0 ja infilli 0 myöskin. Sitten nopeudeksi 100 kaikkea. Eli tämä nyt on meillä sitten niin kuin valmis tämä. Eli sitten me voidaan täältä vaan laittaa slicingia ja juu, tää näyttäisi ihan oikealta. Sitten me laitetaan täältä vaan export G-code file. Noin, ja sitten meidän pitää nyt eka tehdä tonne vähän muutoksia, eli
Me laitetaan täältä. Mistä täällä meillä on? Täällä on tää konsoli. Meidän pitää tänne pistää pari juttua ennen kuin me voidaan aloittaa tuo meidän tulostusurakka. Elikkäs ensimmäinen, mikä meidän piti laittaa tänne, on tämmönen kuin Set Velocity Limit. Square Corner Velocity 1 ja Acceleration 500. Ja sitten toinen oli tämmönen Turning Toweri. Pitää tähän tämmönen laittaa, ja tää Factor .005. Tää oli Direct Drivelle, eli mikä mulla on. Bowdeniin tuo olisi ollut 0,2 muistaakseni tuo arvo. 0,02, tälle on 0,05. Juu, sitten nyt me voidaan täältä laittaa tulostumaan. No niin, täältä löytyi. Eli tämmönen. Sitten se vaan avataan tästä. Ja nyt sen pitäisi mennä sinne meidän Sonic Padille. Juu. Sitten voidaan mennä katsoa, että mitä tapahtuu vai tapahtuuko mitään. Juu, täällähän tämä lähti tulostumaan. Mikä sitä jotakin tuu? Ihan hyvältä näyttää ainakin vielä. No niin, ja tässä olisi tämä meidän palikka valmiina. Elikkäs tuo aika tuossa alussa on tuo NS-optimainen kohta. Oikeastaan tossa kohtaa, missä näkyy tommonen pikku NS-saumakohta. Ja mun mittaanut ei ole mikään paras tähän. Mutta mä sanoisin, että se on tossa aika lailla tasan 10 millin kohdalla. Tuo NS-täydellinen kohta. No joo, käytetään sitä 10 milliä. Mä mittaan ton vielä tarkemmin, mutta käytetään tässä 10 milliä tässä meidän testissä. Elikkäs me halutaan tämä luku nyt kertoa. Meillä on tuo Direct Drive, tämä näin. Me halutaan kertoa se 10 milliä 0,005. Eli käytännössä siirretään pilkkoa vaan, eikä meidän arvo on 0,05 tälle. Sitten jos olisi Bowdeni ollut, mikä tässä ennen oli, niin sen pitäisi kertoa 0,02 muistaakseni. Mutta juu, sellainen systeemi. Käydäänpäs laittaa se tänne nyt seuraavaksi. Elikkä se oli täältä Configure, Other, Auto Settings, Advanced, ja se oli täällä sitten Extrusion. Elikkä täällä näkyy. Elikkä meidän pitää tämä nyt vaihtaa 0,05. Mä voin näyttää vielä, että mikä se laskukaava on. Niin. Mutta tämmönen sitä kumminkin tuli nyt sillä 10 milli arvolla. Ok. Se on sillä selvä. No niin, katsotaan tää Pressure Advance kaava vielä. Elikkä se on ihan vaan niin, että me kerrotaan se meidän saatu arvo. Täällä nyt lukeekin. Tässä on malli. Elikkä se on meidän mitattu arvo. Mulla se oli 10 milliä. Kerrotaan ei tulla 0,020, vaan
täällä mulla on tää Direct Drive niin 0,05. Eli mun arvo on 10 kertaa 0,005, eli 0,05, mikä me sinne laitettiinkin jo. Sitten tää lukee, no niin, täällä on tyypilliset arvot 0,05-1. Eli meillä on justiin tuo minimissä tuo meidän arvo näköjään. Eli on ihan speksien rajoissa näköjäänkin. Sitten seuraavaksi olisi se maksimikiihtyvyystesti, minkä me pystytään laittaa tälle meidän tulostimelle. Eli tämä resonanssi. Tästä saa ladattua sen niin. Tuosta vaan ja täällä pitää laittaa taas nämä arvot täältä oikein, mitä täällä sanotaankaan. Sitten laitaan nämä vaan sinne konsolin seuraavaksi, mitä tässä nyt sanotaankaan. Elikkäs laitetaan täältä, että restart. No niin, sitten me laitetaan tätä seuraavaksi tämmönen rimpsu. Näin. Sitten me pitää ottaa tämä näköjään nollaksi, mikä me just äsken tehtiin. Noin. Sitten täältä seuraavaa hommaa. Noin. Ja sitten vielä tämä. Laitetaan tänne. Noin. Ja nyt me voidaan ladata tänne se meidän tiedosto. Ladattiin tämmönen tuolta. Ringing Tower. Tommonen STL-tiedosto. Ja sitten asetuksia. Layer height on 0,2. Tässä nyt ei muuta ihmeellistä tainnut tässä olla. Sitten wallsia niin 1 kappale. Sitten top cell layersia 0. Sitten infiloi 0. Sitten piti vielä laittaa täältä tuo spiral ways asetus. Sitten taas sama homma, eli slice ja sitten eksportataan. Tässä näkyy vielä nuo ohjearvot sille, niin mitä sinne piti laittaa. Me laitettiinkin ne sinne. Joo. Täältä vaan upload and printti. Ja se oli tää ring tower. Ringing tower. No niin, täällä on sitten tää valmis tuotos. Tämän näköinen palikka. Tää nyt ei ole ihan kaikilla ohjeasetuksilla, mutta niin kuin lähestulkoon tehty. Elikkä tässä pitäisi tutkia rakoa. Elikkä tuolla alkaa rako kasvamaan. Ja tässä siis nopeus nousi, elikkä tässä on 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000, 5500, 6000, 6500, 7000. Eli tässä oli semmoiset pykälät. No, tätä on tosi vaikea, tästäkään ei enää yhtään rakoa oikeastaan, tuolla ylhäällä näkyy ihan pikkasen. Mutta me käytän tässä vähän
lisää valoapuna. Näin. On täältä vielä tuon salaman pois. Eli tässä kohtaa meidän alkaa raottamaan. Eli meidän pitää tätä alhaalta laskea, eli 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500 ja 5000 on tässä. Eli 4500 on viimeinen kiihtyvyysnopeus, mikä on hyvä tällä akselilla. Sitten katsotaan tää toinen täältä vielä. Eli täällä on tää toinen vielä. Kokeillaan se kattoo. Eli täällä sama homma vaan. Katsotaan mistä täällä alkaa raottamaan. Eli sama laskentatoimenpide täälläkin. Eli 1500, 2000, 2500, 3000, 3500, 4000. No, tässä on 4000 jo viimeinen. No itse asiassa kun tästä liikuttaa etää, niin se on 3500 näköjään. On viimeinen niin kuin täydellinen. Eli meillä on tämä, meidän maksimikiihtyvyys on 3500. Nyt tämän testin perusteella, mikä me tehtiin. Eli se on vähän alhaisempi kuin mitä mä ootin, mutta kun tämä on aika niin kuin painava tämä koko systeemi tässä, varsinkin tämä peti, kun tämä on ihan älyttömän kokoinen. Ja totta kai se vaikuttaa sitten noihin kiihtyvyyteen, kun on iso massa tässä näin, paljon massaa, niin laittaa enemmän kiihtyvyyteen, tulee enemmän kaiken näköisiä värinöitä sitten. No niin, käymäs kattoo sitä printer.cfg configuration. Eli laitetaan tänne se meidän arvo. Eli se on täällä näin. Eli me halutaan tämä täältä vaihtaa siihen 3500. Näin. No nyt se on sitten tämä aika lailla tässä nämä säädöt, tuuningit, mitä nyt tällä kertaa tälle tarvitsee tehdä. Totta kai sitten filamenteille pitää laittaa kaikille filamenteille omat säädöt sitten. Mutta ne sai aika hyvät justiin sieltä, tai Sonic Padin mukana tuli aika hyvät mallit siellä sitten, että miten ne saa tehtyä. Ja se Orca Slicer, niin siellä on aika hyvät asetukset jo valmiina tähän käyttöön. Et niitä ei ajattanut hirveästi edes muokata, että ne sai hyväksi sitten. Tämä kyllä suosittelen sitä Orca Sliceria kaikille. Sitten vaan Save et Restart. Tää tosiaan laitettiin se Pressure Advance on tässä tuo 0.05 silloin aikaisemmin jo. Aikaisemmassa testissä. En tiedä mikä tää smooth time sitten on, mutta se on 0.04 näköjään. Mutta juu, laitetaan tämä saveen täältä. Tehdään loppuun vielä joku testitulostus ja katsotaan millaiseen lopputulokseen päästään. Tulossa taas tämmönen Crealityn Pupujussi. Tämä tuli tuo mun tulostimen mukana. Siinä mukana tulevalla tikulla, niin tätä mä en ole vielä tehnyt, niin tehdään nyt tämä tästä, niin katsotaan minkä näköinen tulee. Ainakin yksinkertaisen näköinen tämä on. Sitten näistä mun asetuksista täällä tänä sliceri-asetuksista, niin nämä on aika hyvin kopsattu täältä Kuran, Ultimaker Kura. Ultimaker Kuran täältä asetuksia. Elikkä tähän Kuraan tuo Creality oli tehnyt valmiit profiilit, mitkä sai ladattua sitä sivulta. Ja tässä nyt näkyy, mä oon tänne ladannut Petki ja Pla, nämä asetukset täältä. Eli mä itse käytän Pla ja Petkiä yleensä, Pla tai joskus harvoin. Mutta tästä kumminkin näkyy nyt nämä asetukset. Nämä profiilit on siis
Crealitin Ender 3S1 Prohon tarkoitettuja. Ja mullahan on sama se extruderi, mikä näissä on, eli se sprite, minkä mä päivitin joku aika sitten, niin nämä toimii mulla yllättävänkin hyvin. No otan tästä vaikka tämän normaalin nopeudet, no ne nyt näkyy tässä suoraan. Sitten vaihdetaan tänne fastiin, niin täällä on vähän isommat lukemat tänne laitettu sitten, mutta ei tää nyt hirveästi ole eroa, mutta mä itse käytän tämän normaaliasetuksia, mutta mä en tykkää tästä kurasta yhtään, tästä Ultimaker-kuraa. Mä en tykkää tästä jostain syystä, en tiedä mikä siinä on. Niin mä käytän tätä toista, eli tää on tää Orca-sliceri. Mä oon tänne laittanut suurin piirtein nämä asetukset sitten samoihin, vähän vähemmän ja osaa vähän enemmän kuin sen Crealitin niiden ohjearvojen, normaali ohjearvojen mukaisesti kumminkin aika lailla nämä on. Noita kannattaa käyttää, jos ei yhtään ole hajua, että mistä lähtee liikkeelle, niin katsoo niitä profiileja, mikä on tarkoitettu siihen Sonic Padiin tai mikä se Creality on antanut, niin niillä pääsee jo aika pitkälle. Mutta juu, laitetaan tämä tästä tulostumaan ja katsotaan, minkä näköistä se tulee sitten. Ja sieltä se Pupujussi ilmestyi. Ei mikään ihan hullun näköinen. Mä laitoin kaksinkertaisen koon, kun se oli niin pienen näköinen se alkuperäinen. Tää on vähän isompi nyt. Ei tää nyt ihan niinku, ei oo täydelliset asetukset tässä vielä, mutta ei nyt hirveän kaukanakaan oo kumminkaan. Ihan hyvän näköinen omasta mielestä kyllä tämä Red Traction näkyy, niin sitä pitää vähän näköjään säätää ainakin. Siinä on vähän ongelmaa, mutta tämä on siis tosi pientä tämmönen ongelma. Mutta juu, kyllä. Ihan nätti otuste tuli. Tässä näkyy tätä vauhtia nyt ton Sonic Padin kanssa. Tää nyt ei oo ihan täydellä nopeudella. Olisiko tää jollain 70% tai jollakin, mutta on tääkin aika lujaa kyytiä kumminkin jo. Mutta tänähän piti tämän nopeutua Sonic Padilla, oli se 2,5–5 kertaa nopeammaksi. Että ei tää kyllä ihan niinku mun mielestä mikään 5 kertaa nopeampi ainakaan tällä hetkellä on, mutta no ehkä se 2,5 voisi olla mahdollista sitten, jos säätän sanan säätöihin. Mutta kyllähän tämä on niinku, nytkin katsoo, niin tämähän liikkuu aivan eri vauhtia, kun vertaa siihen mitä liikkuu aikaisemmin. No joo, se olisi nyt toiminnassa tuo Sonic Pad ja tuntui tulostamankin ihan hyvin. Nopeusasetuksia tuohon joutuu vielä säätämään, eli tuo X-akseli, se on kyllä hyvä. Tai sitä varmaan saa nopeammallakin laittaa, tai saisi laittaa nopeammallekin. Mutta tämä Y-akseli, eli tämä peti, tämä on niin raskas, niin sen takia mä joudun rajoittaa X-akseliakin. Mä en tiedä, näitä ei vissiin saa erikseen säädettyä ollenkaan, näiden kiihtyvyyksiä. Mä en ainakaan löytänyt mistään flipperi-ominaisuuksista semmoista, kun mä niiden nettisivuja tutkin, että ei ainakaan mitään semmoista virallista versiota. Joku semmonen kokeiluversio joku oli olemassa, mutta ei mitään virallista. Et se tässä nyt on vähän niinku hidastaa tulostusvauhtia. Tämän pelin paino. Ja se on niin raskas tässä, se on niin iso. Mutta pitää nuihin vielä perehtyä ja vähän pitää säätää sliceri-asetuksia vielä jossain vaiheessa, että ne nyt ei ole ihan optimaiset. Että jos kiinnostaa nähdä lisää videota aiheesta, niin mä voin tehdä myöhemmin sitten jossain vaiheessa. Pistäkää vaikka kommenttia. Mutta juu, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens!